Joo, nyt vähän esittelyä tästä vaunuprojektista. Tässä on lähtötilanne, vähän huonot kuvat. Sitten on pestynä. Sitten alkoi sisältä purkaminen. Se purettiin ihan pellille asti. Kaikesta ei tullut kuvaa. Sitten alkoi levytykset edistymään. Sitten myöskin katto levytettiin. Ja sitten alkaa olla jo aika lailla valmista näissä kuvissa levytyksien osalta. Ulkokuoren kiillotus aloitettiin. Ja sitten etenee pikkuhiljaa. Nyt alkaa jo vähän kiiltoa löytyä. Ja toinenkin puoli pikkasen jo kiiltää. Sisusta alkaa muotoutua. Tässä nyt näkyy keittiö, se on pikkasen vielä viimeistelyä vailla. Mutta hyvin toimi tälläinkin. Ja viimeisessä kuvassa on sitten ensimmäinen retki tänä kesänä.